Mikäs täällä on? Tää on ihan hiljasta. Miksei Suomi-kuppi soi? No niin, leidit. Huomenna Kirittäri. Kauden tärkein peli ja mitä täällä tapahtuu? Mikä nyt oikein on? Mitä? No niin, morjesta. Se on vähän huono tilanne. Tarvittais vähän apua, että näyttää tosi flekulta tää juttu. Onko sulla mitään siihen heittää? On. Ok. No me laitan Nipa ja Vekellä tästä hakemaan niitä. Tervehdystä räpsästä, moi! Shh. Ei tiedä, vaikka olisi neloselta puskissa kuvaamassa. Okei, joo, mä ymmärrän. No. Tulkaa, mä näytän teille ton aamulehmän, joka lypsää sitä voimajumaa vaan aamulypsyt ohjelman aikana. Mahtavaa, mennään kattoo. Onkos tää nyt se aamulehmä? Joo, tää on se, joka lypsää sitä voimajuomaa. Aamulypsy alkaa kohta, niin mennään. Selvä homma. Se on meidän aamulehmä. Yes. Kiitos tosi paljon. Toivotaan, että tämä on meidän viimeinen olikoinen meidän joukkueelle. Toivotaan, että tästä olisi jotain hyötyä. Voiko olisi ihanaa, että aamulehmäkin näkisi aina? Niin, toivottavasti. Tässä tää nyt on, minkä sä lähdit mun ja Veke hakee. Onks tää nyt sit se? Se on se. Yes. Hyvä kaulukset päin helvettiä nyt. Kaulukset päin. No niin. Tässä on nyt sit viimeinen keino. Jos tää ei auta, niin se on tässä tää kausi. Tosta. Mukit valmiiksi. Mitä toi nyt sitten niinku on? Tää on aamulehmästä lypsettyä. Sitä itseä. Aamulypsylähetyksen aikaa. Jaajon tipsi. Noniin, se huivii. Kaikki. Ja Oona ja Henna kanssa. No niin, nyt alkaa näyttää siltä. Joo. Tästä. Hei! No niin, sitten lähdetään pelaamaan. No niin, mennään. Jaajo voitti perällä.
oli kyllä niin kovaa tavaraa, että pitää lähettää kiitokset Jaajolle ja Perälälle ja Annille, että tästä stadionista tehdään Aamulypsy Areena.